The best thing is that I have to work with many different people from different cultures from all around the world. Olen päässyt oppimaan ammatillisesti tosi paljon erilaisia juttuja, että täällä on tosi paljon töitä tarjolla erilaisissa paikoissa ja varmasti riittää töitä niin paljon kuin haluaa tehdä. Lot of snow. You can go skiing, you have your free time and you can just enjoy plus working. All together makes good combination. Ainakin kielitaito on parantunut. Täällä on paljon ulkomaalaisia. Olen oppinut työskentelemään tosi kiireessä välillä ja tietenkin oppinut tekemään erilaisia ruokia, poronkäristystä ja kaikkea näitä lappilaisia ruokia ja työskentelemään erilaisten ihmisten kanssa. My team are described clearly like professionals. It's a hard level here, like it's a fine dining, so everybody is like professional here. But when you like working with this kind of people, you feel like you're working together with your family, like family members. So this is very good.